Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa perjantaita. Eli tässä perjantain kunniaksi. Ai mulla jäi toi tonne otetaan. Toi jäi väärään paikkaan. Perjantain kunniaksi joo. Eli tosiaan saunassa on käyty ja Fretsa juomaa on tässä, eli toi kuvakin oli ihan lähetyksen mukainen, niin sanotusti. Nyt ei ainakaan aloituskuva valehdellut. Tänään on ollut semmoinen päivä, että mä oon tehnyt remonttia, eli maalasin tämän huoneen yhden seinän tuossa 2 kertaan ja oli siinä projektia kyllä. Mä tuossa aloitin sen 12 aikaa ja joku aika sitten lopetin ja kävin saunassa ja nyt tuli sitten tähän. Eli kyllä voisi sanoa, että siinä puoli päivää meni. Tietysti olisi voinut vähän pakkeloida enempi, mutta kyllä toi nyt välttää meikäläiselle toi seinä. On siinä oma hommansa kuitenkin. On nämä nykymaalit siitä hyviä, että nämä on niin nopeasti kuivua, eikä nämä haise, kun nämä on vesiliukoisia, niin se kyllä helpottaa. Entisaikaan, kun vedettiin öljymaalina, ja siinä meni monta päivää, kun pääsi samaan huoneeseen edes, mutta nyt avataan Fretsa saunan jälkeen. Monihan avaa oluen saunan jälkeen, niin mä avaan kylmä kahvi. Ja tää on siis mintun makuinen kylmä kahvi. Morjes vaan riskeepä tällä nyt sen kummallisempaa, kunhan vaan laitan lähetyksen ja höpötellään. Ja jos joku haluaa jotain jutella, niin juttelee. Jos ei halua, niin on juttelematta. Ei tää sen kummallisempaa. Ei ole elämää suurempi lähetys tämä. Mä luulen vähän, että tälleen perjantaina 6 aikaa muutenkin tekemistä kuin katsella tämmöisiä lähetyksiä, mutta mä nyt laitoin kuitenkin. Eikä se nyt paljon paina tuolla YouTube-maailmassa, jos yksi video tänne tehdään, lähetys. Mutta joo, kyllä poskeen tuli maali ja käsiin tuli kyynärpää ja muuta, että kyllä se olisi normaali kuviot. Ja sitten mun paitaan mä onnistuin telalla vetäsemään. Aina sama kuviot. Ei siinä maalareissa luottaa ne valkoiset haalarit päällä, sanotaanko näin. Mutta kuitenkin mä sain ton tehtyä, että se oli oikeastaan tämän päivän semmoinen. Mä aamulla mietin, että pitäisi toi tehdä ja sitten mä vaan rupesin tekemään. Ja kyllähän se sitten siitä valmistui. Tuossa on siis, kun miettii tämmöistä maalausta, niin suurin hommahan siinä loppupeleissä on se välineiden putsaus sen homman jälkeen. Se on työlästä. Vaikka on vesiliukosta maalia, niin kyllä se vaan on työlästä. Se ei ole ollenkaan. Kaksi, jos sanoo hommaa, jos rupeaa maalaan seinää, niin 2 ilkeätä hommaa. Ensimmäinen on se teippaus. Siitä mä en tykkää kyllä yhtään. Et voi olla tylsää hommaa se teippaaminen. Ja toinen on sitten välineiden pesu. Itse maalaaminen nyt menee ihan ok, mutta ne alkuhommat ja loppuhommat on ne ikävät hommat. Katsotaan tuosta muuten yksi pikku juttu. Joo, ei ollut tossa mitään outoa. Mut joo, ei tää nyt se mitään sen ihmeellisempää ole. Katsotaan vähän päivän uutisointia ja sen verran tuossa oli telkkari päällä, niin siellä nyt Orpoa hiilostetaan tästä hallihankkeesta ja saa nyt nähdä mihin se sitten johtaa.
Mutta kyllähän tämä oppositio nyt tietysti onko hyönä kimpussa, se on selkeä. Mutta on se vähän outoa, että tuommoisiin halleihin riittää rahaa, vaikka siis ihmiseltä viedään sairaanhoitoon eikä edes syöpälääkkeisiin rahaa, niin tuommoisiin löytyy. Kyllä sitä rahaa vaan paljon on tuolla, mutta sitä ei haluta pistää kansalaisten hyväksi, ei sitten kyllä millään. Vaikka toisaalta tuommoinen hallihanke varmaan jollain mittarilla tulee kansalaisten hyväksi, mutta kyllähän siinä joku rikastuu, kun tuommoinen tehdään, että sehän nyt on selvä asia. Se voi olla taas, että YouTube ei suosittele tätä videoa. Tässä on ollut vähän semmoisia, ei kannata ilmoituksia, mutta... Kaksi aikuista kuoli onnettomuus Virroilla, takaperäiset lapset loukkuivat vakavasti. Liedenpohjan tie, eli se on tuossa matkalla, kun Virroilta menee tuonne ei Ähtäriin, vaan Alavukselle. Henkilöiden jäteauto. Joo, se on Satasen alue, niin tuossa mä oon itsekin ajanut monet kerrat tuosta Satasen alue ja jäteauton keulaa. Kyllä ne on jo inhottavia tuommoiset kolarit. Ei se kai kantatie 66 ole. Eikö se kantatie 66 mene miten se menee Virroilta ainakin se menee tuonne Ruovedelle 66, mutta tekeekö sitten mutkan tuossa että se menee Ähtäriin, ei mene 66, vaan siinä vaihtuu. Mä en oikein tiedä, miten se siitä menee. Voisi muuten olla kantatie, se vaihtuu, sitten se tekee mutkan ja se mikä tulee sieltä Ruovedeltä, niin se on 66, mutta jatkaako se Alavuuden kantatie 66, katsotaan. Joo, se on se 66. Se tulee Ruovedeltä ja se tekee sen mutkan Virroilta siinä Kitusen kievarilta, kääntyy vasemmalle ja sitten se menee sieltä Alavuudelle. Kyllä. Eli se ei jatka suoraan Ähtäriin se 66. Kyllä vaan. Mä vaan mietin sitä, kun tulee tuolta Ruovedeltä, niin siellä on se baari 66 tai taukopaikka, niin se on eri tien varressa kuin toi. Niin no joo, sehän on toi, mikä tulee Kurusta, niin sehän ei olekaan kantatie. Joo. Oh. Kyllä tämä raikastaa tämä. Mä juon näitä kyllä nyt kieltämättä ihan liikaa. Se myönnetään. Mutta näin käy. Aina sitä tulee jotain tehtyä liikaa. Ja jotain liian vähän. Että semmoista sopivaa määrää on ikinä mihinkään hyvä löytääkään. Tai vaikea löytää. Mutta tämä ei ole mikään mainos kyllä sinänsä. Tuo tuote on kyllä hyvä mun mielestä, niin kai sen kelpaa laittaa aloituskuvakkeeseen. Mutta joo, ikävä paikkahan toi on toi Liedenpohjan tie. Mites täällä Polestaarit myyntikieltoa? Nyt ne myydään naurettavan halvalla. Mitäs tämä tarkoittaa?
Ai niin, Polestar ei saa myydä Yhdysvalloissa malli vuoden 26 jälkeen. Niin lähtee pois. Nythän kannattaisi Lauri Halisen hommat tuot Polestariliitteelle. Sillä tiellä yrität aina muistaa pistää soimaan Raittosen valtatie 66. Meille tehtiin uusi valtatie 66. Joo, se tekee hassusti sen Kitusen kievarin jälkeen mutkaa sinne vasemmalle ja sieltä menee sitten Alavuden tielle. Mutta toisaalta en tiedä, onko se hassun mutka, että se on saattanut entisaikaan olla nimenomaan se pääraitti siitä. Mutta molempia reittejä tulee välillä laittua tuonne Ähtäriin ja sitten välillä Alavudelle. Riippuu vähän mikä mieliala on. Koska mulla on yleensä kun mä ajelin autolla, niin mulla ei ole tarkoitus ajaa lyhintä reittiä eikä nopeinta reittiä. Mä ajan vähän mitä niin kuin sattuu. Ja se on omalla tavalla hyvä näkee kaikennäköisiä uusia paikkoja, kun ajelee vähän miten sattuu. En tarkoita siis liikenteessä yleisesti miten sattuu, mutta reitit on täysin sattumavaras. Ihminen on monesti sellainen, että se ajaa aina lyhintä ja reittiä ja samaa reittiä ja miettii joka litraa paljon menee bensaan, niin mä en mieti. Mä ajan kyllä sitä, mikä sillä hetkellä tuntuu hyvältä. Sen takia mä oon miettinyt joskus, kun jos mut poliisit pysäyttäisi, mä ajan jonkun kiertollekin, niin kysyisin, että miksi sä aiot käyttää. Mä sanoin, että huvikseni, niin se ei menisi poliisille jakeluun, että joku voi huvikseen ajaa kiertotietä esimerkiksi. Mä oon aina tehnyt niin. Ai kumpaa puolta Näsijärveä tykkää tänne Tampereen päin? Kyllä mä yleensä menen Kurun kautta aika useasti. Mä en tiedä tykkääks mä siitä tiestä, mutta kyllä mä sitä kautta yleensä menen. Kyllä joskus tulee ajettua Teiskon kauttakin, mutta harvemmin. Että jotenkin se Kurun kautta, niin en tiedä. No se on vähän, se riippuu tietysti minne menee ja mistä tulee, mutta kyllä yleisesti ottaen Kurun kautta. Mutta joskus mä heitän siitä just Kurusta, niin heitän Ruovedelle ja menen sitä puolta joskus välillä. Joskus jopa sen kanavan kautta on tullut ajettua huvin vuoksi, mutta se on vähän tylsä se Teiskontie kuitenkin. Siellä ei oikein mitään palvelut koko matkalla. Eli se on vaan pelkkää tietä, ei ole mitään huoltoasemaa, ei ole kioskia. Eli jos lähtee, niin on siinä ihan alkupäässä on Tampereella on huoltoasema ja kauppa. Ja sitten on siinä yksi vielä välissä, mutta sen jälkeen ei juuri mitään palveluita ole, eikä huoltoasemia, ei mitään. Se on vähän tylsä reitti Teiskon kautta. Mutta Kurun kautta kun menee, niin siinähän on Vaskivedellä on parikin pysähdyspaikkaa. Ja Kurussa on monta, on kauppaa ja huoltoasemaa ja löytyypä kahvipaikkojakin, että siinä mielessä. Sitten kun mennään vielä pitemmälle, niin sitten tulee nämä muutamat huoltoasemat vielä. Tai no eihän siinä ole kuin yksi huoltoasema, toinen on kahviruokapaikka. Eli se on periaatteessa se valinnan syy, että palvelut. Jos tuo Teiskossa olisi enemmän palveluita siellä matkalla, niin siellä on entisaikana ollutkin, siellä on ollut kauppaa ja muuta, mutta ei ole enää. Jos siellä olisi, mä ehkä ajaisin sitä kautta. Useimmin meinaa. Ja se on vähän ilkeä se tie siellä loppupäässä, kun tullaan tuonne Ruovedelle. Se on vähän huono ajettava, aika mäkinen ja kapea. Vaikka ei tuo Kurun tiekään kovin mukava ajettavaa ole. Tuossa, että Kurun tie menee ylös alasen ja jaksaa nopeusmetrin tiuhaa, valitsen itäreitin. Joo. Mutta eihän siinä Kurun tiellä ole, siinä ei ole nopeuskameroita. Ja niin siinä sinänsä, ainut kun Kurun kohdalla pitää ajaa 50, kun siellä on poliisit monesti mittailemassa nopeuksia, kun tullaan Kurun taajamaan, mutta eihän siellä muuten ole, onko siellä yhtään ainutta nopeustutkaa? En ole kyllä 100 varma. Mutta Teiskon kautta kun ajan, niin siellä nyt ainakin on.
Siinä on hauskaa, kun Teskon kautta menee siellä pellolla, se on se lehmä. Se aina yllättää, kun ajaa, että ei saata sininen lehmä tuo pellolla. Aika hiljasta on niin kuin periaatteessa Iltalehdessä ja muuta. Ei täällä oikein mitään ole. Aika paljon noita plus-juttuja, rikkausjuttuja, mutta sillä ei niin mitään sinänsä lukemista ole. Tällä Marjalla voi tehdä hurjaa tiliä. No kyllä se hurja tili on omalla tavalla. Täytyy olla aika hyvä poimia, että tienaa yhtään mitään. Hurjaa tili. Petteri Orpo, uusi sotku Kardeen Helsingin rinnalle. Ei jumalauta. Valmet Automotiven pelastusoperaatio joutuu oikeuskanslerin syyniin. Petteri Orpo ei jäävänyt itseään Valmet Automotiven pelastusoperaation päätöksenteossa, vaikka pääosakkaiden joukossa oli kokoomuksen vaalirahoittajia. Voi jumalata, tuo Orpo on nyt kyllä kussut paikkaansa. HJH, kukas tämä nuori uusi rappiotubettaja? No mä en ole kyllä rappiotubettaja, mutta muuten tietysti. Tai en mä tiedä, mä juon aika paljon kyllä tätä fretsaa nykyisin, niin voi sekin olla jonkun asteinen rappio tietysti. Tuli eilen katsottua Uno Turhopuno Epsaniassa ja olihan se ihan viihdyttävää siis pitkästä aikaa katsoa. Kyllä tuossa Pede ja Vesku on tehnyt ihan hyvikin elokuvia. Nuorisojuomia, juu, näin on. Mä oon oikeastaan kahvin juoja, mutta nyt mä oon näitä ruvennut juomaan. Nämä on siinä mielessä virkistäviä nämä kylmäkahvit kyllä. Ei jaksa aina, varsinkin näin lämpimällä, kun tuli just saunasta, niin ei oikein viitty kuumaa kahvia juoda. Toki senkin on tehnyt monesti, mutta tänään ulkona ollut niin lämmin, niin päädyin sitten kylmäkahviin. Ja toinen syy, miksi mä olen kylmäkahvin kannalla, kun mä ajan paljon autolla ja sitten mä tekee mieli kahvia, niin mä käyn huoltoasemalla, se maksaa 3 euroa se kahvi, 2,83 €. Ja ne ei ole hyviä ne kahvit, ei osata keittää. Niin toi on paljon helpompi, että käy vaan vessassa ja ostaa tuommoisen fretsan, niin paljon helpompi pysähdys on, kun pahoittaa mielensä siitä pahamakuisesta kahvista. Näin se vaan on. En tiedä mitä ne keittää noissa monissa levellyspaikoilla. Kahvi on mennyt kyllä huonoksi. Entisaikaan se oli sama missä kylän kioskilla pysähtynyt, kahvi oli hyvä. Täällä hirveästi puhutaan, että ankara kesämyräkkä iskee. Katsotaan nyt. Joo, en mä tietysti väheksy luonnonvoimia, mutta se, että kun etukäteen vouhotetaan noin paljon, niin saa nyt nähdä sitten. Voi se jonnekin tulla kova, mutta en mä oikein tiedä.
Se on välillä, niin kuin esimerkiksi talvella annetaan pakkasvaroitus. Jos on töihin lähettävä, niin se on mentävä. Ei siinä auta. Hoji on pannukahvia 70 vuotta ja pysyn siinä. Loppunesta sitä sadevesialuetta on nyt rummutettu kohta viikkoon. Niin. Mä en ole kyllä oikeastaan ikinä tuohon pannukahviin päässyt sisään. Olen toki sitä juonut, mutta silloin kun mä aloitin kahvin juomisen 60 vuotta takaperin, niin sä oot juonut muuten pitemmän aikaa kuin minä kahvia. Mä aloitin 6-vuotiaana, niin mä oon juonut niin 63 vuotta kahvia. Mutta mä aloitin sillä tavalla, se taisi muuten olla pannukahvua alussa, niin pistettiin lautaselle ja sokerin paljon riistettiin siitä. Mutta sitten kun mä itsenäisesti rupesin keittämään, niin mä aloin keittää suodatin kahveja. Ja nythän mulla on sekä suodatinkeitin että papukeitin. Ja nyt mä oon sitten ruvennut näitä fretsoikin juomaan. Että kyllä mun kahvia on mennyt ja vuosien varrella aika paljon. Kahvihan on terveysjuoma. Tuossahan oli muuten juttu, mä kyselin tekoälyltä taas vaihteeksi, niin oli juttu, kun ne ihmetteli tätä kolesterolia, niin sanoi mennessä, että kahvin rasva on vaarallista. No kahvissa on vaan niin kuin 0,2% rasvaa. Ja sitten siinä oli jotain muita aineita, mitkä on sitten niin vaarallisia, mutta ne on niin pieniä määriä, että niillä ei ole mitään merkitystä käytännössä. Eli toikin oli semmoinen vaan, että yritettiin saada ihmisten elämästä vaikeaa, ettei voisi edes kahvia juoda. Että kyllä tämä maailma on semmoinen paikka. Kaikille pitäisi olla kolesterolilääkkeet ja sokeritautilääkkeet. No toki sokeritautilääkkeet on vähän semmoiset niin sanotusti pakolliset, jos on kovat verensokerit, mutta kolesterolilääkkeet on kyllä aika turhia, kun nythän ne meinasi, että pitää olla jo 1 pintaan tuo kokonaiskolesteroli, eihän semmoista ole kellään. Eli ihan naurettavia juttuja. Mulla on ollut se 3,4 ja ei mulla ole kyllä suositeltukaan kolesterolilääkkeitä, mutta Mutta on se kyllä ihmeellistä, että ihmisille pitäisi kaikille saada joku lääkitys. No lääketehtaathan siellä taputtelee karvasia käsiinsä. Ja sitten jos on sellainen lääkäri, joka ei halua noita lääkkeitä antaa, niin sitten niin kuin vaietaan hiljaiseksi. Ja nythän meillä on tässä vuosi ollut semmoinen, että lääkärit ei suostu määrää antibiootteja. Monissa vaivoissa niin ei tarvitsisi lisähoitoa eikä muuta kuin annettaisiin antibiootit, niin ei panneta. Et sanotaanko tulee sitä bakteeri, mikä on resistanssi tuolle antibiootille, mutta kyllä jossain vaivoissa niin se antibiootti on ihan ehdoton. Se on nopea tapa lopettaa se tauti tai vaiva. Mutta sitten kun käydään useasti lääkärillä ja saadaan samaan tautiin monta eri lääkitystä, niin kyllä siellä lääketehtaassa taas kiitellään lääkäriä. Mä muistan tuossa, kun mä kävin työterveydessä ja sitten mä sanoin, että kun on allergiavaivaa vähän keväisin, niin sanoin lääkärille, että älä ainakaan heiniksiä mulle määrää, kun mulla on semmoinen ongelma, että se nukuttaa, väsyttää mua aika paljon. Eli määrää jotain muuta, kiitos. No sitten kun mä lähdin pois sieltä ja menin hakemaan sitä allergialääkettä, niin kuinka ollakaan se lääkäri oli määrännyt mulle heiniksiä. Eli mä en voinut sitä sitten ottaa reseptillä. Eli tämä oli kyllä myös semmoinen juttu, mitä mä mietin, että oliko se kuuro vai tyhmä se lääkäri. Vai halusiko se kuitenkin työntää sitä heiniksiä. Kun ei se käy, niin se ei käy. Mutta eihän sillä lääkäreillä ole merkitys, käykö potilaalle joku vai ei. Pääsi, että syödään lisää lääkkeitä ja uudestaan tullaan käymään. Piiparinen käy joka päivä sairaalassa, mutta Piipari hanki yleislääkärin, eikä se mikään ihme ole, että se siellä juokset. Ai niin, dialyysissä, niin joo. Ethän se joka päivä, eikö se ole niin kuin 2 kertaa viikossa?
Kumma, ettei ne sulle saa munuaista aikaiseksi, että mistä se johtuu? 4 kertaa viikossa. No kumma, ettei ne saa sulle munuaista aikaiseksi. Eikö mistä on löytynyt? Onko se niin vaikea tapaus, ettei löydy samanlaista? Mette-Maaritkin sai sydämen ihan hetkessä melkein. Eli kyllä siinäkin on mielenkiintoista, että miten se löytyi niin nopeasti, sopiva sydän. Ei voi ymmärrä, rikkailla on eri jutut. Iltaa vaan penakuun. Mitäs penaa olet mieltä, kun Mette-Maarit sai tuon sydämen niin nopeasti, että ohitettiinko siinä jotain köyhempiä jonossa? Mitä luulisit? Piipari, sä oot semmoisia sairauksia, mitkä estävät leikkauksen. No mitäs sulla on semmoisia? Jos sulla on diabetes ja muita. Ai niin, keuhkot joo, mutta kuitenkin aika nopeasti. Keuhkot luulisi olla vielä vaikeampi kuin sydän löytyä. Niin miten se sai ne niin nopeasti? Se oli se pointti, ei se elimen, mikä elin se oli, vaan se, että miten se sai niin nopeasti, että onko siinä jonossa köyhät ohitettu. Rahalla ja kuuluisuudella, kyllä, se on näin. Mutta ei, Tapanin kansaus ei toiminut kyllä. Mutta aika monen toimii kyllä joo. Onko Piiparinen sulle suositeltu laiduttamista, että pääsisit tuohon munuaisleikkaukseen? Sulla on sitä ylipainoakin aika paljon kuitenkin. Morjesta vaan Kerppeni. Nythän on niitä laidutuspillereitä Piiparille, millä saa painon putomaan. Et niitä kun vetelee vaan, niin saa syödä aika paljon kuitenkin. Joo, se on noin laidutuspilleritkin on 2-piippunen juttu. No okei, me ymmärrän, että ihmisellä on ylipaino eikä pysty pudottaa. Niin sitten se syö noita laidutuspillereitä, että paino putoaa, mutta ei ne muuta ruokailutottumuksia. Päinvastoin ne saattaa syödä vielä enemmän, kun nythän ei liho, niin pystyy ottaa 2 hampurilaista yhden sijasta. Että on se mielenkiintoinen juttu sekin. Enkä mä sano, että mä itse toimi sanoa. Siitä ei ole kysymys, vaan mietin vaan. Piipari, että vaikka saisin uuden munuaisen, niin elämä olisi huoletonta senkään jälkeen. Niin. Venäjäkuuriset kuninkaalliset on tasa-arvoisia puhua toiset. Piiparisella oli Ozempic. Onko toi just se laihdutusleikki? Eikö se sitten tehonnut vai? Mä en noista silleen tiedä. Mä tiedän vaan, että tollaisia on kyllä joo. Ai ei auttanut, okei. Koskas Piiparinen olet viimeksi käynyt Viihteellä? Montas vuotta on aikaa? Sähän olit silloin aikoinaan Mr. Ilevainin kanssa Viihteellä, jos sen voi laskea. Tuoppa, jos olet kehopositiivisuuspuhe on jäänyt vähemmän, kun tuli laihdutuspillerit. Ai niin, se voi olla.
Se voi olla. Venäjän mediassa raju väite. Keltšinin-salmen sillalla suunnitellun iskun jäljet johtavat Suomeen. Onko se Orpo nyt kerinyt tonnekin jo? Suomalaisvalmisteista räjähdettä. No nyt ei voi suomalaisten syyksi panna, jos on suomalaisten valmistamaa ainetta. Kerppeni sanoo, että ne vaikuttaa suolisesti hormoneihin, vievät nälän tunteen, jolla pystyy syömään järkevästi, ei tee mieli santsata eikä tarvitse napsia aterioiden välissä. Mutta noitahan on, Kerppeni, siis erilaisia, kun mä tiedän henkilöitä, jotka syö noita tai ottaa noita laihdutuslääkkeitä ja sitten ne syö kahta kauheammin. Eli ei se kaikilla kyllä toimi noin. Vai onko niissä joku sitten jossain niissä, että se rasva ei tartu niin sanotusti. Mä en tiedä, miten noita toimii. Pitäisikö mun kysyä tekoälyltä? Ja Kerppeni menee saunomaan. No mä tulin just saunasta, että mä oon jo käynyt hoitaa sen homma ennen lähetystä. Ei tarvitse kesken lähetykseen lähteä saunaan. Somevaikuttaja juoksi järveen ja kuoli. Nyt selvisi syy. Somevaikuttaja. Mä en kyllä ole somevaikuttaja omasta mielestäni. Mä en koe kyllä mitään semmoista somevaikuttamista. Eikä ole mitään tahtotilaakaan vaikuttaa. Eihän se tarkoita, että jos joku pitää tämmöisiä lähetyksiä, niin se on heti somevaikuttaja. Vai onko se? Mitä mieltä te olette? En mä itse kyllä koe minkäännäköistä vaikutusta. Morjesta vaan, Katja. Mun piti Katjalta kysyäkin jotain, mutta mä nyt kerkesin unohtaa tässä, kun tässä höpöteltiin muuta. Tuossa lukee, että mitä ihmettä Volvo-kuski teki latauspisteellä kuvaletiä leviää netissä. Eli onko sillä jäänyt kiinni tuo piuhan, onko siinä nyt jotain ihmeellistä? Aina se vie 4 latauspaikkaa, kun silloin puuilon kärry perässä. Sekin vie. Venäkuudella vai vaikkua korvissa, ei somessa. Katja, oliko kysymys, voittaako Argentiina? Kyllä voittaa. No ei ollut kyllä se. Saatan. Voi Katja parkaa, kun se Espanja voittaa, niin se on surun liputus Katjalla sitten viikon verran ainakin. Venäjä sillä oli peräkärry viemässä muiden tilaa, joo. Piipaset puuilo saa mainosta, niin ilmainen mainos puuilolla. Kyllä vaan, koska eihän silloin väliä mitä puhutaan, pääasiat puhutaan, näinhän se menee mainostus. Kuinka kauan niin Katja meinaat mököttää, kun tuo Espanja voittaa tuon loppuottelu, että riittääkö viikko edes?
Mutta tuossa tulee aikaisemmin kyllä hyvä peli toi Ranska-Englanti. Se on aika hyvä peli kanssa. Mä sanoisin näin, että omalla tavallaan tuossa Espanja-Argentiina-pelissä ei ole mitään jännitystä, kun Espanja sen vie, mutta toi Ranska-Englanti-peli voi olla aika kuuma peli kanssa. Onhan nämä oli hienot kisat kaiken kaikkiaan. Venäjäkuuri soit viikon suruaika Katjalla, kyllä, kyllä. Ja Messi otetaan vielä vaihtoon ennen täyttä aikaa. Mutta mä en oikein tiedä Katjassakaan, että onko sillä se asia se Argentiina vai onko se vaan Messi. Eli jos Messi pelaa Singaporen joukkueessa, niin Katja kannattaa Singaporeen. Onko näin, Katja? Et sillä ei ole merkitystä asia, että se Messi vaan on joukkueessa. Esimerkiksi kun minä sanoin, että tuo Ronaldo on maailman paras pelaaja, mutta mä sanoin kyllä, että Portugalin joukkue on huono, ei tule menestymään, että ei se auta yksi pelaaja. Piiparsilla on sama, voittaako Kiina vai Suomi. Piiparinen, kyllä kai se nyt jotenkin aina kun Suomi pelaa, niin katot kuitenkin ainakin jääkiekossa. Täällä nyt Piiparinen valehtelee siellä taas. Mutta jos suurella tasolla ajatellaan, niin eikä se iso merkitys ole, mutta on ne kivoja silleen, kun on joku, ketä kannattaa, kun katsoo peliä. Eli se on se juttu. Legendaarista hotellia myytiin huutokaupassa, näin kävi hinnan. Tallukka, eli Lahden Tallukka on myynnissä. No ei varmaan mennyt sit hyväksytty hinta. Katja, se on se juttu, kun saadaan pelailla ja nauhaa näistä. Niin, se on se juttu, joo, kyllä. Se on tärkeää. Mutta katsotaan nyt mikä täällä on. Lähtöhinta oli 200 000 ja 202 000 oli tarjoushinta. Huang Dong sanoi, että yrittivät myyntää, mutta eivät paljasta yksityiskohtia. Tässä on vaan semmoinen juttu tuossa Tallukassakin, kun mä kävin siellä, niin 202 000 oli Talluka tarjous. Mä kävin aikoinaan siellä Tallukassa tai käytiin syömässä, niin mun mielestä se oli kyllä niin kuin vanhahtava ja remontin tarpeessa. Kiinalaiset sen on omistanut nyt. Ja legendaarinen joo, mutta ei niillä, jos jostain Kiinasta tullaan pitää Tallukkaa, niin eihän niillä, ei ne osaa sinne vetää oikeita artisteja ja muuta, että se vaan on näin. Mä en nyt tiedä, mikä tämä poliisi Ella juttu täällä on. Kirjoittaa sitä poliisi Ellasta, mitä on poliisit kiusannut. Ja nyt siitä on koko ajan jotain uutta juttua. Mikähän siinä nyt on? Ella Varis. Poliisin kiusaamiskeskustelun keskiössä Ella Varis kertoi, että hän sai
Kertoisen mukaan tietää sometyön liittyen sivutoimiluvan perumisesta Helsingin Sanomien toimittajalta. Sivutoimilupa oli peruttu samana päivänä, kun Varis irtisanoutui. Ahaa, on täällä jotain syvempää sitten. Toisten poliisien vihakommentointi nimettömillä käyttäjillä, mutta on käynyt ilmi, että ovat organisaation sisällä siten sellaista, että poliisit puhuvat ryhmissä selän takaa haukkuvat ja puhuvat pahaa, aikamoista. Joo. En tiedä mikä tuollakin se koko totuus on. Joo, poliisi. Katja, totta kai sivutoimilupa perutaan kun irtisanoutuu, sehän on ihan normaalia. Joo, en tiedä mikä tuossa on juttu. Jotenkin vaikuttaa, että siinä on nyt, joku ei pidä paikkaansa noissa tarinoissa, mutta... Joillakin Suomen uimarannoilla on viime vuosina sallittu yläasattomissa oleilu myös naisilta. On havaittu eräs iljettävä ilmiö. Mikähän se piiparinne on nyt se iljettävä ilmiö? Tähän on pakko katsoa. Jos naiset kulkee ilman tissiliiveä uimarannalla, niin on havaittu iljettävä ilmiö. Mikähän se nyt on? Se oli sitten maksumuurin takana. Eihän se, jos ukot katsoo, kun joku menee tissit paljaan, niin onko se nyt iljettävä ilmiö? En minä tiedä. Kante sanoi, että poliisi tanssi somettilillään poliisipuku päällä, se ei ole ihan sallittua. Aha, joo. Hyttynen matkusti lentokoneella Saksaan ja alkoi levittää malaria. Jumalauta, oliko hän maksanut lipun? Mitäs täällä? Nuoret lähtivät viettämään iltaa ja vanhan kylpylöhotelin takaa paljastui inhottava näky. No mikähän se on ollut? Näkyvät oikein järkyttävää. Eli siinä on ihan normaali tavara ollut kaiken näköistä. Vessapaperirulla oli puun oksalla. Käytettyjä kondomeja. Piiparinen käynyt perkele siellä riehumassa. Katsotaan, varmaan pikkutissiset valittaa, jos isotissiset on rannalla. En tosi tiedä, mikä tuossa on. Niin, se voi olla, naiset valittaa enemmän. Anneli Auerin rikosjutussa uusi taistelu. Voi jumalauta, ihan oikeesti. Piipersat seksin harrastamispaikka, niin varma, ja semmoinen kesällä oleskelupaikka, se on vessapaperia ja muuta. Katja sanoi, että mulla kärpänen on riesaksi, on mennyt autoon, hälytin huutaa, jos vähänkin liikkuu. Pitää tuolla sanoa, että josko ei ihan noin herkälle sitä hälytetä, mutta sehän ei voi enää olla sama kärpänen tästä aikaa jo.
Eli kärpäsen elinikäinen ei ole kovin pitkä, sillä on sukupolvi siellä autossa. Katoppa Katja muuten sinne takakonttiin, ettei siellä anoppi vaan ole takakontissa ollut koko kesän, että kärpäsiä tulee aina uusi sukupolvi. Nyt ne valittaa syyttäjä Auerin noista asianajajan palkkioista liian isot. Valittaako hänen omista palkkioistaan syyttäjä? Täällä on hurjia väitteitä, että Connor Myrphyn 32 viimeisistä ajoista ystävä pisti kultaa itseensä ja sekosi. Ei voi olla totta. Viikkoja sen jälkeen, kun hän oli ottanut kultapistokset, hän sekosi. Hän oli muuttanut väriään kultamyrkytyksen vuoksi. Murphy oli käyttänyt touhussa tavallista korukultaa, ainakin yrittänyt käyttää myös suonen sisäiset, ja lisäksi hän oli väitteeksi käyttänyt psykedeä. Hän nosti kultakoreja ja sitten hän sulatti niitä ja vuoli niitä. Kullan käyttäminen pistosmuodossa ei ole täysin ennenkuulumaton, sillä sitä on esimerkiksi mukaan pyritty hoitamaan nivelreumaa. Joo, kaikenlaista. Ai mitä Anneli oikein niiden asianajan palkkioita, ne on liian isoja ollut. Mutta onko se kattonut omaa palkkiota, että onko tullut vähän liikaa tilille rahaa? Katson kaikenlaisia hulluja, joskus on hopeavedet, joo. Katson, että onko runkki ottanut sitä, kun ei sekaisin yhtään sama ukko kuin se on vaaleissa. Niin, mä en tiedä sitä, mitä siellä on tapahtunut. Sehän voi olla, Katja, että Trump on käyttänyt esimerkiksi testosteronia vanhuuden estämiseksi. Voi olla näinkin. Ja sitten alkaa vähän pönttö viheltää. No niin, nyt Katjalle tulee uutinen täältä. Viipaset poti haluaa ikuisen elämän. New Yorkissa on maailmanlopun tunnelma. Viranomaiset varoittavat ulkona liikkuvia. New Yorkissa on nyt vaarallista olla ulkona. Olosuhteet uhkaavat jopa viikonlopun jalkapallon miesten lämminkin loppuotto, joka on määrä pelata naapurikaupungissa. Sankka Sumu, joka on peräisin Kanadan maastopaloista. Miten hän käy meidän otteluun?
No tuossa luki sumua, vaikka se on savua. En tiedä sitten. En mä tuosta sen tarkemmin osaa sanoa. Savusumu, Piiparinen. Savusumu. Näin tää lukee, savusumu. Onko se sitten sumua ollenkaan? Täällä on nyt, kun se messi osui siihen Spenceen jalalla, niin siitä on tekoälyllä tehty erilainen versio vielä, että kyllä ne jaksaa. Katsotaan nyt Rumpille kova homma hoitaa se pois, sehän käy, että he joutuu jossain savussa luomattoman pokaan. Kun hänen allasprojektinsa meni perseelle ja koko kirkkaa sininen allas täynnä levää. Katsotaan tuolta YouTubesta täältä Messi ja Spence. Katsotaan mitä sieltä tulee. Kyllä se astuu jalalle. Mä en tiedä mikä on sitten tekoäly tehty, että sehän piti jalkaansa toi Spence sen jälkeen. Joo, mutta ei se noin astunut kuin tuossa kuvassa ollut. Joo, tekoälyllä on tehty se askel tuohon nilkan päälle, voi helvetti. Joo, ei se astunut kyllä nilkan päälle siinä videolla, kun mä katsoin sen pelin, mutta täällä on tehty tekoälyllä, että se astuisi nilkan päälle. Kyllä tämä on melkoista tämä maailma. Mitäs mieltä te olette? Toi tekoälyllä tehty tuommoinen pätkä, missä jalka osuu noin, mutta kun me katsoimme sen pelinkin, niin ei se nyt noin osunut siinä se jalka. Ja mun mielestä toi Spencehän linkutti tuota vasenta jalkaa, että se jotenkin otti siihen toi alaspäin meno. Kyllä se vähän kaatui se ukko, mutta se linkutti ylös, mutta se piti eri jalkaa, se ei pitänyt tota jalkaa. Eli mielenkiintoista nämä, miksi joku näkee tuommoista vaivaa. Vitsi. Ei nykymaailma enää pysty luottamaan mihinkään kyllä. Se vaan on näin. Joo. Katsopa miten ohkainen toi
jalka on. Joo, niin, no ei se niinku, ja muutenkin se, kun mä näin sen tilanteen siellä pelissä, niin ei se ollut noin lähellä sitä. Se ekana tuntui, että se osui, mutta tässä Pensehän niin linkutti eri jalkaa, ei Mutta äkkiä siitä saadaan tommosia. Messihän kyllä potki jaloille ja Messi potki myös tuonne pohkeeseen sitä yhtä pelaajaa. Mutta se, että tuossa sitten tehtiin tommonen, niin aika mielenkiintoista. Onko se nyt englantilaisten katkeruutta vaan, että näin tapahtuu? On toi siinä mielessä toi tekoäly, että pystytään väärentämään tommosia noin helposti. Niin. Kata juu, mutta ei nappuloilla. Ja pohkeeseen se kyllä potkas nappuloilla. Se oli aivan selvä, mutta siitähän ei tullut mitään edes keltaista korttia. Mutta en tiedä sitten, että onko ne enää sit oikeita jalkapallon kannattajikaan, kun jos ne harrastaa tuommoista, että voitto pitäisi saada vaikka miten, ja sitten jos hävitään, niin sitten pitäisi sekin jotenkin saada vastustajan syyksi, en tiedä. Niin Katja, eikä se tiedä, onko se englantilaisten tekemä video. Sehän voi olla jonkun muun maalaisen, mikä on Messi-fani tai Spence-fani, miten päin vaan. Niin tuskin se Messi-fani, kun se on ton tehnyt, mutta esimerkiksi monet Suomessakin kannattaa Englannin joukkuetta ja niin edespäin. Mä en ole sinänsä kannattanut Englannin joukkuetta, vaan Espanjaa, kun mä tiedän, että Espanja voittaa, mutta tuossa Englanti-Ranska-pelissä mä kyllä uskon, että Ranska voittaa ton. Eli Englanti ei nyt sit ota pronssiikaan. Vai olisiko se Kane kuitenkin yllättää tehdä pari maalia? Tästä alkaa väsyttämäänkin saunan jälkeen. Jotenkin tuntuu, että kun näitä maitokahveja on, että täyttääkin niin hemmetisti. Maitokahvidieetti. Mites Katja kuulostaa maitokahvidieetti? Kylmäkahvidieetti. Viikon vetää pelkkiä kylmäkahveja. Tässä on kyllä proteiini, se 7 grammaa, vähän reilu. Proteiini riittää ja rasvaa tässä on ja sitten tässä on kaliumia. Oho. Jotenkin tuli ihan turvonnut olo, kun jotain kylmä kahvi. Joka tästä päiväykset kunnossa. 6.11.26 on tää, se ei ole siitäkin. No sitä enemmän se kalapuikkoja, en sitten tiedä, oikein sanoa. Täytyy varmaan lähteä iltakävelylle, jotenkin on niin turvonnut olo tässä. Joo, mä taidan lopettaa tähän ja lähteä tästä iltakävelylle. Ja mukavaa illan jatkoa kaikille ja palataan taas jossain kohti asiaa. Seuraava live sitten tulee Rautarunnari-kanavalta, kun tulee.
Tämä Pohjanmaan kanava vaikenee nyt tässä kohti. Kiitos kaikille ja mukava viikonloppu.